weeks before Christmas at Kaljalan School. People from Sastamala in Finland have come here to learn the skills of making their own Christmas decorations. A wide range of natural and man-made materials are provided to inspire and enable the participants to create their own special Christmas decorations. Participants work on their projects in the classroom. These samples show course members a range of possibilities for their projects. Kaksi pitkää päivää. Tehdään havuja ja opettaja, suuntu. Hän tuo tänne tämmöiset isot kasat havuja ja kuka sitten tuo itse. Joulukuusen mallisen pistän meidän verannalle ja tähän tulee valot. Joo. Ja miten se pysyy koossa? Se on rautalangalla sidottu. Eli täällä menee rautalanka. Joo. Eli siinä on yksi isompi oksa. Siinä on 2 isoa oksaa ensin sidottu yhteen ja sitten pieniä oksia sinne mukaan. Täällä luonnon käppiä se vaan tipahti äsken, mutta mä liimaan se vie sinne. Joo, voi. Mä teen tuota sydäntä. Joo. Toinen oikealta. Ja sulla on siinä niin kuin Tässä on tämä rautalanka. sydämen muotoinen. Joo, Ja sit siihen rautalangalla pieniä tämmöisiä nippuja. Täällä rautalangalla kiinni. Sitten siihen tulee joku koriste. Joo. Se saadaan samaan kiinni. Joo, se sitten kun yhdistetään tämä, kun viimeinen nippu tulee, niin tämä sydän rautalanka yhdistetään siinä ja sitten sen jälkeen koristeet, mitä haluaa laittaa. Eli tästä tulee sitten lopulta. Tämä kestää aika kauan ulkona. Joo, kyllä. Jos tämä pääsee. Niin, jos on katsoa sitä nyt. Ja onko tästä nyt sitten tulossa juurikin toi? Joo. Onko täällä joku nimi? Ei, tämä on ihan mun keksintö. Siinä on jotakin semmoista aatelista. Niin, se Täällä on kranssi. Niin siitä tulee niin sanottu puolikranssi, kun tämä jää näkyviin, tämä on koivurisusta tehty tämä pohja. Joo. Ja havu tulee vaan tähän ja sitten tänne. Ja tämä jää näkyviin. Onko sä ajatellut siihen laittaa sitten vielä jotain koristeita? Joo, mä katselen sitten, että pistän käpyjä tai jotain. So a number of homes in Sastamala will have Christmas decorations with a very personal touch.